Since 1989, HUR has been dedicated to providing the best solutions for strength training and rehabilitation. The story of HUR began as a research project at the Helsinki University of Technology, and the result was ergonomic strength training equipment with air pressure technology. The need for and use of data in exercise and rehabilitation has increased immensely in recent years. HUR has recognized this, and a lot of development has been put into computerized exercise. For over 12 years, we have been offering our customers the highly appreciated SmartGuard system for evidence-based exercise within clinics and wellness centers. From that legacy, the modern web-based exercise system, HUR SmartTouch, was born. HUR SmartTouch on älykäs tietokoneohjattu voimaharjoittelulaitteiden ja ohjelmistojen yhdistelmä, joka on kehitetty erityisesti senioriliikuntaan, kuntoutukseen ja kuntokeskuksille. Näyttöön perustuva harjoittelu ja toimipisteiden hallinta tekevät SmartTouchista erinomaisen kokonaisuuden kuntoutus- ja kuntokeskuksille. SmartTouchin avulla hallitset asiakkaitasi ja seuraat heidän harjoitteluaan. Verkkopohjaisen käyttöliittymän avulla luot ja muokkaat harjoitusohjelmia ja seuraat asiakkaidesi kehittymistä. Voit myös lähettää viestejä asiakkaillesi ohjelmiston kautta. SmartTouchin avulla seuraat myös toimipaikkojasi ja henkilöstön toimintaa. Fysioterapeutit ja kuntosaliohjaajat voivat hallita oman näkymänsä kautta asiakkaidensa harjoittelua ja kehitystä. Yksi HUR SmartTouchin tärkeimmistä ominaisuuksista on automaattinen raportointi. Järjestelmän tietoihin pohjautuvat raportit asiakkaista, toimipisteistä, laitteista ja niiden käyttöasteesta ovat vain yhden klikkauksen päässä. HUR SmartTouchilla voit aloittaa harjoittelun heti. RFID-teknologian avulla kirjaudut laitteelle ja käynnistät harjoittelun yhdellä kosketuksella. HUR-laitteet tunnistavat käyttäjän ja harjoitusohjelman automaattisesti. Samalla myös istuin- ja vipuvarret säätyvät käyttäjän henkilökohtaisten asetusten mukaisiksi. Ohjelmisto seuraa toistojen määrää ja kertoo, kun harjoitus on tehty. Harjoituksen aikana voit tehdä haluamiasi säätöjä istuimeen ja muuttaa harjoitusvastusta 100 gramman välein. RFID-tunnistus, lähes 0 kilon minimivastus, automaattisesti säätyvät laitteet ja harjoitteluvastus mahdollistavat harjoittelun kaikenikäisille ja kuntoisille asiakkaille. Jokaisella harjoituskerralla harjoitteen tiedot ja tulokset, kuten toistot, harjoitteluvastus ja laitteen säädöt ja edistyminen tallentuvat automaattisesti HUR SmartTouchiin. Käyttäjät voivat seurata omaa edistymistään ja harjoitteluohjelmaansa verkkopalvelussa, minkä kautta he voivat myös lähettää viestejä ohjaajalle. HUR SmartTouchin avulla seuraat ja hallitset toimipisteesi toimintaa ajasta ja paikasta riippumatta. Voit seurata laitteiden käyttöastetta ja asiakkaidesi harjoittelun edistymistä sekä heidän elämänlaatunsa parantumista. Järjestelmään kerääntyvän tiedon avulla voit myös kehittää ja tehostaa toimintaasi. We have been using the computerized HUR equipment for rehabilitation of seniors and people suffering from dementia since 2010. Our physiotherapists and our clients really appreciate the benefits and the possibilities of HUR products. They're safe and easy to use, and they provide us with valuable data for customer follow-up and motivation. Studies show that one of the most important factors in staying healthy throughout your life is to have good muscular condition. We at HUR are dedicated to contributing to this by providing the best exercise solutions for preventive and rehabilitative training and maintaining a healthy life, so that you and your customers can perform miracles every day.